Tää olisi nyt johtaja ja tää ajas Ferrarilla. Tää olisi nyt paavistamaton perunan päiväkävelyllä. Onpa kaunis päivä tänään. Auts! Ajoin perunaan. Ajoit sitten minun päälle Ferrarilla. Sori, en huomannut, että olit siinä. Pyydän anteeksi. Sitä vain ajellaan täällä Ferrarilla eikä huomata toisia. Voidaanko silti olla ystäviä? Enpä tiedä, täytyy miettiä. Kuinka voisin hyvittää sinulle rikkeeni? Voisit viedä minut vaikka sisulle reenaamaan. Sinne saa tällä viikolla ottaa perunan mukaan. Kaupat tuli, hyppää kyytiin. Nyt loppui tämä perunoituminen. Lähdetään yhdessä sisulle reenaamaan.